Moikka ja tervetuloa Kaunostupen kanavalle. Mä oon Jasmiina ja tänään mä näytän teille, miten tehdään punaiset huulet, mitkä kestää koko joulupäivän. Ensin mä haluan puhua vähän punaisista huulista ylipäätänsä. Mä rakastan punaista huulissa. Se on jotenkin niin sellainen juhlava ja se antaa sellaista itsevarmuutta. Ja se on vaan todella näyttävä meikki. Puhumattakaan siitä, että se sopii jouluun nyt ihan täydellisesti. Mä kuitenkin kuulen aika useinkin ihmisten suusta semmoisen lauseen, että mulle ei sovi punaiset huulet. Mikä jotenkin ei käy mun niin kuin järkeä millään tavalla, koska punaiset huulet on varmaan klassisin meikki, mitä niin kuin oikeasti on olemassa. Ja mä en pysty kuvittelemaan yhtään ihmistä, kenelle mä en näkisi, että punaiset huulet sopii. Mä luulen, että se on vähän siitä kiinni, että ihminen on ostanut punaisen huulipunan, joka on väärän värinen sen väreille. Elikkä jos sun sävyt on luonnostaan kylmät, niin sä haluut punan, joka taittaa siniseen päin. Sitten taas jos sun värit on lämpöiset, niin sä haluut semmosen niinku oranssihtavan punan, koska silloin se korostaa sun omia värejä ja se sopii sulle totta kai silloin paremmin. Elikkä mä ymmärrän, että tilanteessa esimerkiksi missä ihminen, jolle sopii kylmät värit, niin on laittanut todella niinku semmoisen melkein oranssinpunaisen, niin sit saattaa se, että wow, että mä näytän todella hassulta. Mikä on ihan luonnollista, koska se ei silloin ole se paras väri, mikä sulle sopii. Elikkä mä kehotan, kun menee kauppaan, jos et sä tiedä, että ootko sä lämmin vai ootko sä kylmä, niin sit kannattaa etsiä mahdollisimman neutraalia punaista. Elikkä swatchailet kätees, tai esimerkiksi sormenpäät on todella hyvät, että kun sä swatchaat huulipunia, niin sun sormenpäitten iho on todella samanlainen kuin, tai ei todella samalla, mutta niin lähellä kuin voi päästä, niin sun huuliin. Eli sormenpäihin on todella hyvä testata. Siinä on ehkä parempi se niinku rakenne testata, että ihan värinkin, niin voit swatchata ihan käteen. Ja katsoa punan, mikä ei ole sininen, ei ole oranssi. Eli mahdollisimman sellainen tosi punainen. Että jos te tiedätte, miltä niinku neutraalipunainen näyttää, niin haette mahdollisimman sen väristä huulipunaa. Sitten vinkkinä semmonen, mulla on esimerkiksi tosille, että kun mä käytän punaisia huulia, niin tulee heti sieltä apua, että kun mun hampaat näyttää niin keltaisilta. Ja mä tiedän, että se on varmasti monelle todella tuttu juttu. Silloin kannattaa ottaa ihan pikkasen kylmempi punainen, koska jos sulla on sellainen oranssihtavampi punainen, niin se myös korostaa sitä oranssiutta tai niinku keltaisuutta sun hampaissa. Elikkä nyt mä aion sit näyttää teille, että miten joulupäiväksi on hyvä tehdä punaiset huulet, jos ne haluaa. Koska luonnollisestihan me jouluna me syödään paljon, juodaan kaiken maailman glökit sun muut. Elikkä se ei ole ideaalinen päivä siihen, että sulla olisi punaiset huulet, mutta kun se on joulu, ja punaiset huulethan on todella joulunen, niin mä ymmärrän, että tosi monet haluaa sen tehdä, mutta sit sulla menee aikaa siihen, kun sun pitää koko ajan huolehtia, että onko se nyt okei, ja mennä korjailemaan ja kantaa kaikkia mukana. Niin tässä on nyt, miten voi tehdä semmoset huulet, mitkä varmasti kestää pidempään. Eli sit kun ruvetaan tekemään niitä huulia, niin mä tykkään aina ensimmäisenä pohjustaa mun huulet ihan meikkivoiteella. Eli mä käytän sitä sivelintä tai sientä, mitä onkaan käyttänyt, kun mä levitän mun meikkivoiteen ja levitän sen sit huuliin. Eli ihan semmoiseksi pohjaksi, ettei se lähde liukuun niin helposti se väri. On olemassa myös semmosia huuliprimereita, mutta mä oon yhtä kokeillut sitä mitenkään ihan hirveän erikoisena, joten mä käytän ihan vaan meikkivoidetta. Sitten otetaan rajauskynä ja sen on hyvä olla aika terävä. Ja ensin mä rajaan aina nää niin kun ulkoreunat huulista. Näin. Sitten yläpuolella niin mä aloitan aina tästä keskeltä. Eli mä ensin piirrän noi Cupid's bow, mikä se nyt on. En muista sitä sanaa suomeksi, mutta te ymmärrätte mitä tarkoitan. Eli mä lähden tästä keskeltä ja ensin piirrän noin korkeimmat kohdat. Ja koska mun huulet pienenee tänne sivuille aika paljon, niin että mun alahuuli on paljon isompi kuin mun ylähuuli täältä sivuista, niin mä piirrän pikkasen isommaksi mun huulet. Eli just tää yläosa on hyvä pitää aika normaalin kokoisena, koska siinä on niin iso se niinku korkeusero. Et sit se näkyy helposti, jos sen piirtää liian niinku ylös, koska sit se on jo niinku alempana se kohta, mihin sen niinku piirtää. Niin sit se ei enää näytä luonnolliselta. Mutta tässä sivuilla, koska se on aika saman korkeudella tai samalla korkuudella, niin sit se on helpompi piirtää siihen.
Elikkä mä menen muutaman millin leveämmältä kuin missä mun huulet oikeasti olisi. Että siinäkin kannattaa pitää just sellaisen pari milliä. Että ei lähde siitä hirveästi isommaksi, koska sit se ei enää näytä luonnolliselta. Sitten kun mä oon noi rajat saanut piirrettyä, niin mä värjätän kokonaan huulet tällä rajauskynällä. Elikkä ihan tonne sisäreunaan asti. Elikkä tämä me tehtiin sen takia, että rajauskynähän on paljon pysyvämpi kuin mitä itse huulipuna on. Huulipuna, kun se on sellainen voidemainen, niin se ihan luonnollisesti se liikkuu helpommin. Elikkä sit nyt me laitetaan se huulipuna tähän päälle, niin kun jouluna koko ajan syödään, juodaan. Elikkä se ei ole semmonen ideaalinen päivä pitää punaisia huulia, mutta kun ne on niin jouluset, niin mä ymmärrän sen, että ihmiset haluaa. Elikkä tosiaan siinä kun me syödään, niin se huulipuna automaattisesti totta kai se kuluu siinä. Niin nyt kun meillä on tää koko alueella, tai koko niinku huulissa tää rajauskynä, niin kun se lähtee se huulipuna itse sitä päältä liikkuu, niin meillä on vielä tää rajauskynä siellä alla, jolloin se kuluu paljon nätimmin se puna, eikä niin, että sit se jää vaan tonne reunoille ja keskeltä katoo kaikki. Sitten laitetaan huulipuna tähän päälle ja sen voi levittää siveltimellä, milloin sen saa todella tarkasti tuonne reunoille, mutta mä levitän ihan suoraan tästä luodista sen. Mä käytin tätä Mäkin Rubywoota, mikä on matta huulipuna. Se ei silloin liiku ihan yhtä helposti, koska se ei ole niin sellainen voidemainen kuin mitä jotkut huulipunat on. Mutta totta kai tää on silti semmonen, tää ei ole hirveän kuivattava, eli tää on kuitenkin niinku voidemainen hieman. Jos käyttää voidemaista, semmoista kunnon niinku, miten mä kuvailisin, no voidemaista huulipunaa, että jos se ei ole matta, vaan se on niin kiiltävä, niin se liikkuu vielä helpommin huulilla. Ja nyt me yritetään estää sitä, että se lähtisi liikkuun huulilla, jolloin mattapohjainen on paljon pysyvämpi. Elikkä koska voidemainen liikkuu helpommin, niin me halutaan tehdä sitä matta. Ja mä ymmärrän, että jos sulla on paljon semmosia kunnon kiiltäviä punia, niin sä et halua lähteä ostamaan mattaa, jos et sä muutenkaan käytä niitä paljon. Mä ymmärrän sen täysin. Mut sitten on tämmönen pieni kotikikka, minkä voi tehdä. Elikkä ottaa puuteria, semmoista niin kuin irtopuuteria, vaikkapa ihan sormeen, ja sitten taputtelee sen tähän huulille. Ja tässä kannattaa aina välissä vaihtaa sormea, koska nyt jos mä lähden tällä taputteleen, niin mulla on tätä punaa tässä sormessa ja se todennäköisesti sitten leviää. Eli nyt kun me lisättiin se puuteri, niin nyt jos mä kosketan mun huulta, niin siitä ei lähde irti sitä punaa. Eli tosiaan se puuteri nyt kiinnitti tämän meidän huulipunan, eli esimerkiksi voi näyttää. Ei jää mitään jälkeä. Sitten me halutaan todennäköisesti vielä vähän tarkentaa noita reunoja. Eli otetaan ihan peitevoide ja pieni sivellin ja sen kanssa käydään noi rajat läpi. Punainen ja muutenkin tummat huulituotteet, niin ne on aika vaikea saada todella tarkaksi ne reunat. Eli siihen on todella helppo apu, kun ottaa pienen siveltimen ja käy vaan tosiaan sillä peitevoiteella ne läpi. Nytkin on se, että kun esimerkiksi mä piirsin noi huulet vähän sillain yli, niin nyt jos ne olisikin mennyt liikaa, niin mä pystyn ne tässä tilanteessa korjaan. Eli sit kun me ollaan korjattu ne reunat, niin on vielä yksi asia, mikä on todella hyvä tehdä. Eli kaikki tietää, kuinka ärsyttävää on se, kun huulipuna jää hampaisiin. Ja siihen on tosi helppo keino, miten se voi estää. Eli ihan vaan sormi suuhun ja vetää näin. Ja kaikki se, mitä jää tonne sormen ympärille, niin on se, mikä jäisi sun hampaisiinkin. Eli kaikista kohdista vaan. Eli nyt me pyyhittiin se kaikki, mikä olisi tuolla sun sisäpuolella. Eli nyt ei hampaisiinkaan pitäisi mitään jäädä. Toivottavasti nyt jokainen, joka haluaa punaisia huulia jouluna pitää, niin sai tästä hyviä vinkkejä itsellensä. Moi moi!